Tässä videossa mun kaveri on kreatiivessa sillä aikaa, kun mä koitan voittaa pelin. Mitähän mä nyt sanoisin, tää video oli aika hauska ja jännä. Niin kattokaa loppuun asti ja muistakaa tykätä videosta ja tilatkaa tää kanava. Mun ääni saattaa kuulua ehkä tällä videolla jossain vaiheessa aika hiljaisella, mutta älä anna sen haitata. Kiitos ja moikka. Mitäs tää olisi? Alla tuu ylös. Oh. Oh, what? Joo. Saavun se Evo Kärin. Ai niin joo, sun pitää muistaa. Ai niin, vitsi, se olisi totta. Mulla tuli... Onko mä laitan yhden näistä taloista Piglin Proofin? Tässä että ei mennä sinne. Okei, no niin. Tyttönen menee... Okei, Ravager menee katolle. Ei mitään, Iron Golem hoitaa. Kuole Iron Golemi. Oho! Fight! Antais sulle vähän ruokaa, jos sä tarvit. Joo, tässä on sulle vähän ruokaa. Joo. Oho! Walker kato, ai niin nää palaa, oho. Nyt se ei ainakaan palaa. Oho! Okei. Oho, täällä on... Okei, tää on vähän paha nyt. Hell no. Sulla on vieläkin ne poison potatoes, mitä mä annoin. Mulla on muutakin voi. Kuoliks se jo? Onko hyvä? Toisella puolella. Jei, Alright. A new ride. Ei. No niin. Mun pitää. Mä otan sen kyllä takaisin, ei. What? Mä oon tuossa odottamassa. Mistä täällä on cave? Sitä on vähän vaikea täällä metsissä käyttää. Ootas. What would be good? Oh no. No. Oho. You have just fallen into an Elder Guardian water. What? Be careful, they're mad. Kyllä mulla on kiveä, ei mulla They're gonna get you, buddy. Or not. Buddy! What? Mulla on mainittu. Come on, my little fishy. Blokkasin itteni tänne. Alright, I'll help you a bit. There you go. Onneksi mä sain kiveä just ennen kuin
Alright, what do we have here? So I don't think these can spawn with them, can they? Eli sä siis haluat voittaa tämän pelin siis? Mä voin vähän auttaa sua tässä näin tässä. Mä voin vähän nopeuttaa tätä prosessia. No, se pitää vaan nyt jotain tehdä. No, tää oli ihan helppo. Mitäs vois olla vähän vaikee? What? No nyt kun mä oon laittanut Endermanin ja Blaze, niin I might as well get the full Nether experience. Go my piggies! Piggies, go! Ei! Yes! Oi, ne taistelee! Ja ei oo enää. Ai niin, onks ne siltikin No. Joo, no silti. Eiku, onks ne? Nyt ne on ainakin. Hän nois jos palaa niin. Itse asiassa. Voisiko antaa hieman puuta? Ei. Saisinko mä yhden puun? Ihan joka... Yhden puun. Okei, mä annan tossa vaikka. Yhden puun. 24 puuta. Ei näe. Ei sinne niin toinen. Tai 1 logi. Kiitos. Okay. That's enough. Nice. What? Kello Ei, on tää ei mad. auttanut yhtään. Mä voin buildaa boatti eri puista. Ootas, mä laitan nopeasti tässä välissä itselleni matun päälle. Oh yeah. Jos on sulle 2 puuta. Ei saatana. No. Se olisi hyvä vastustaja sulle nyt. Tää voisi käydä ihan hyvin. Mun slowness 4. Mulla on... Ja täällä on Greeking. Näitä on monta. Mä en tiedä yhtään mistä näitä mulla. No, mut se on... Eikö se oo texture back? Ei se ole. Ei vitsi. Okay. Liikaa pousia. Heavy dude. What? Just flint and steel, buddy. Oho. Okei. Mä annan sulle vähän kunnon puuta. Mä annan sulle vähän acacia puuta.
sitä enempää sitten saa. Mä annoin ehkä vähän liian paljon, mutta... Mä veksit pysyy, kun evokärit lähtee. Tuossa se toinen. Slowness kai. Ne poistu saanut. 42 euroa. Just saying. Kyllä on resistant, eikö se on hyvää? Mitä ikinä... Oho! Mitä ikinä viime. Laitan sinne... Laitan tonne boksiin 26 timanttia. Ja voit kuunnella. Ja mä sanon 26 timanttia. Ne on kaikki siellä sisällä. Kai ne antaa. Tässä on vähän ruokaa. Tässä on vähän ruokaa sulle ja ja se ei oo nyt poisoned potatoes. Oh no. Haluatko sä? You wanna test your luck on the 26 diamonds? Right. I got a little surprise for you. That's nothing. Ei ollut mitään. Oho, tulee toinen spider tässä takaa. Tai ei enää. Se vaan kattoo mua. Mä blokkaan sitä, mutta ei oo blokkeja. No, nyt pois. No. Ei vitsi säkin sait se.
2, okei. You lucky. Sä oot häpikästä ja... Mä voin antaa sille myöskin semmosen hard. Se on ihan vitsi hirveä ruoka. Joko nyt nää veret katoaa. Se on syötävää ja se näyttää hyvältä. Joo. Se on niin vaikeet löytää sua. Mä tiedän, mä mainan tässä koko ajan seinän läpi. Lush key. Kauan tässä. Se on varmaan niinku oikean levelillä ees. Antaa se, joka pääsee sinne. Odotapas. Alright, sä selittänyt, kun mä en ikinä löytänyt sua. Okei, -20. Hitkö Oulu? Vaikka mä löysin sun cavein, et mun tää... Mä löytää sun nether-portaaliin. Oh, hello! Mä vaan lisään vähän Snow Golemin tähän. Ja se kuoli heti. Okei. Mikäs olis täydellinen tähän? Mitä sä oot täällä? Mä en voi! Oh my day. Mä syön edes. Oh shit. Sepä meet nopeasti. A little too fast for my liking. Et pistä ylös. Ja vitsi tää on. Hetkinen, mä voin syödä näistä muuten. Tällainen shoot.
Hetkinen! Sä annoit mulle näitä trapdooreja. Ai niin, ja sä et niitä tehdä. Se nähdä mun masterpiece, mitä mä tein sillä. Tämä kuulee. What's up, bro? Okei, täällä on jotain. Ei oo fortressia. Mutta mä voin antaa sulle vähän platformia. Tässä on sulle vähän. Tää on niin oikeesti Okay, that's it. We inviting the whole Hogwarts school here. mikä? Okei, hetkinen nyt. Mä ehkä alan kaukaa. Joo. Näitä magia toisiaan. Tää poison! Juman kelpa. Hei nyt. Mä tehdään sen. Oho. Oota, missä mun instant healing? Right. There, ok, missä oot? Tuulla hiilaa sua. Ei! Oh. Eikö? You're fine, buddy. Otsaan tästä raidesta. Tää vähän hiilaa sua. Koska mä hoidan tää vitsi käästä. Joku, missä käästis? Okei. That's good. Right. Joo, mä voin tehdä mitä mä haluan. Mä voikin vaan samalla 10 vuorten ja tappaa sen sitten, mutta that would be fun. Bring in the Enderman! Se on missään peimei. Siinä on kuullut, että voit tehdä selittää portaaliin. I know, right? You do the rest. Muista sitten miten se tehdään, että ajattelee se väärin. Oh my days, mun lagaa niin paljon. Mä tuon siellä myöskin muutaman Iron Golemin mukaan sinne. Paitsi jos ne escapea heti. Se on muuten just täydellinen määrä.
Paitsi et ei oo tosta tuon toiselle puolelle. Watch! Oho, missäs noi tuli? What? Nämä muuten voi putoa voidiin! Oh, Nyt Oh my god! Lagaa mun peli aivan Oh my god! the final battle! Okei, mä laitan sulle armeijan tänne, että myöskin laitan tänne pari Witcheria. Oota mä lähden tästä. Sulla vettä? Okei. Mihin sä tarvit vettä? Tää mikä näyttää mun Witcheria? Täällä on myöskin boggereita. Oota, mä tuun seivassa. I need a hero. I need a hero. What? Get down with the president! Ota! Fire resistant! Fire! Healing! Mä vähän niinku autuin sulta vähän liiankin paljon. Se on niinku täällä on vieläkin nää Witcherit. Onko mä lisään? Tää on ihan kaasta. Tässä on sulla vähän ruokaa. Beetrootteja. Se on 8 lisää. Täällä on aika paljon mobejakin. Ways. Don't leave them on one place. Rockets? You don't think I've thought about that already? Sky's the limit. Be careful, there's a bear. It's all beds. Mitäs Wardenille ja muille menee? Onks kuollut jo? Varmaan. Täällä on vielä ainakin... Täällä on yksi Wither enää maassa. Ne on kaikki täällä yhdessä vitsi jutussa. I will beat the Wither! With the power of friendship. The Withers are gone. Niitä on. I've got
has something in mind. For the final showdown. Tää on niinku sen training, että Ew. Oho, täällä on vielä yksi Witheri. Se yrittää tappaa tästä Ender Dragonia. Se vaan auttaa sua tässä. Mä voin antaa sulle jotain hyvää. Onko se ei? Mitä täällä on? Never mind. Okay, we got it figured out. Joka, missä se Wither on? On se tuolla, ei vielä kaivu. Missä se on? We're getting a little too close. Let's start the first phase. Oh no, this is bad. No. Where is it? Come on, dragon. What? No! Okay, that's a little bit more comfortable. That's what they have. Oh, you have no idea what I can. Mitä tossa tapahtuu? Oliko se Warden vielä elossa jossain? Mikä tees oli? Kinetic Energy. Ei se ollut Wardenilta. Mä en edes tiedä. Ei, se elossa. Se on elossa. Mä en itekään tajunnut mitä vitsi tapahtuu. Keneltä toi tulee edes Kinetic Energy? Joo, en tiedä mitä tossa kävi, mutta siis mä kuolin, eli mä hävisin tän haasteen. Me sovittiin yhdessä, että mä saan vielä toisen elämän tähän. Oli vielä kokeillut. Tässä kuhuamassa on täällä. Tässä on nyt. Need another one? Okay, mutta mä tuun aina antamaan sulle 2.
Tässä on sun joka vika. Okei, se on tää ihan sängyn päällä. Tässä missä mä oon. Se on tossa. Fire red. En tiedä onko se, koska siinä on näitä sänkyjä tai jotain. Ei vitsi. Onko missä se on? No joo. Ryan! Okei, toi on kaikki mitä mä enää hiilaan. Okei, final wave. Shulker. Alright, missä se on? Julkkoja missä ampuu näitä raavakereitä. Ei se tuossa sängy. Tää koko ajan. Ei nyt mulla on tää levy. Niin. Toi Wither sai sen yhdelle helalle. Eikö mä sain sen? Eiku sä sait sen? Okei, ehkä toi Wither sittenkin jo ei saa damagea, mä en tiedä. Okei, yksi hitti niinku millä vaan aseella. Ei tarvii mitään sänkyä. One hit away. Oh, you're not gonna do what I think you're doing. Luin nää momentin. Varmaan sieltä tulee uusi. Whoosh! Oh my god. Et on vielä pitänyt peliin. Missä sä oot? Pääsitkö se? Oh my days. What? Mitä toi meinaa? Mitä te oot sinä? Ei hajukaan. Alrighty. You did it. Mun pitää levit heittää 50 blokkia shulkereen. Täällä on vieläkin, missä on shulker attackkejä? Täällä on nää vexit.
Täällä on vieläkin näitä shulkereita. Alright. Piggy! Oh. I'm gonna empty myself now. Oh, fuck. Or no. Mitä sulle käy? I think that's kinda not obvious. Escape. Missä? Escape. Oh, you think that's escape? Oh. Now try to... Minä sä... Asit siellä villaisessa joo. That's it. Missä on? Tuolla asti. Kind of suspicion. Okei, tää. Okei, noniin. Piggies! Ei mä oon Let's go. vielä. Okei, ne on jakso. Oh fuck. No niin. Fuck. Piggy! Ei mä tapoin nyt. Thank you guys for watching. And hit that follow button, hit that like button, comment button, bell button, every button. And thank you for watching our great video. And remember to... Oi vitsi! Mitä vitsi? I will survive! Oh no, go!